Moi, mä oon Pia ja tää on Luotoksen Neule podcast. Tervetuloa mukaan kaikille ja toivottavasti viihdytte mun seurassa. Jees. Tää on taas tällaista vähän mielenkiintoista. Koitin kuota eilen ja tää mun uusi luuri ei oikein vielä halua totella mua. Just semmonen, yritin eilen kuvata tuolla niin sanotusti paremmalla kameralla, eli tuolla takakameralla. Ja mä olin pelättänyt varmaan tunnin putkeen ja huomannut sen jälkeen, että se oli lopettanut kuvaamisen puolen tunnin kohdalla. just semmoinen klassinen, että ei sitten. mutta uusi yritys. Toivottavasti tänään menee vähän paremmin. Mutta niin, joo, mulla on tänään taas vähän tämmöisiä pohdintoja. Mulla on yksi semmoinen valmistunut projekti viime kesältä, jonka mä voisin haluta näyttää sillä vähän enemmän ajatuksella. Sitten mulla on työn alla olevia neuleita, mulla on vähän semmoisia kehruujuttuja myös jännittävästi. Ja sitten mä haluaisin pohtia näitä mun käytössä olleita, aiemmin valmistuneita neuleita siltä kannalta, että mitä mä tekisin tämän käyttökokemuksen pohjalta niissä eri tavalla. Ja se on ehkä se osio, joka sillä jotenkin ainakin saa mun aivot liekkeihin niin sanotusti, mutta niin kuin semmoiseen niin kuin hyvään innostukseen. Ja mä luulen, että siitä voisi olla myös iloa muillekin ihmisille sellaisesta pohdinnasta. Ja sitten ihan viimeisenä on sitten tuttuun tapaan tämmöisiä niin kuin omia henkilökohtaisia kuulumisia ja muita. Mutta joo, ei tässä oikeastaan mitään. Mä koitan edetä tässä sillain suurin piirtein jossain järjestyksessä, niin tulee sitten kohtalaisen helppoa seurattavaa. Mutta mä nappaan tästä heti ensimmäisenä. Mulla on taas, nyt on pakko taas todeta, mun siis hiukset on auki. Mulla ei ole koskaan hiukset auki. Tai siis hyvin, hyvin harvoin. Se tekisi ihan hyvää välillä pitää niitä tällä auki, mutta koska mä en oikein handlaa sitä tunnetta, että menee noita haituloita menee naamalle ja sitten tökkii jonnekin silmiin ja nenään ja näin, niin jossain vaiheessa se ärsykekuorma todennäköisesti kasvaa liian suureksi ja sitten tulee taas sellainen olo, että pois, ja sitten pitää laittaa taas tukka kiinni vähän aikaa. Mutta katsotaan, mä yritän vähän niin kuin sillä lailla siedättää itseäni myös kykenemään tätä tunnetta, että nämä on niin kuin tässä. Nämä on kuitenkin sillä lailla jo kohtalaisen pitkät, niin nämä alkaa sillä lailla olla vähän edessä. Mutta se ei ollut se pointti. Pointti oli näyttää nämä. Ja nämä on siis jo muutamaan kertaan käytössä olleet tennarit, jotka tein lapselle, tai no siis teinille. Eihän nyt enää niin kuin mikään lapsi-ikäinen ole, mutta synttärilahjaksi nyt tässä kesällä tuunasin tennarit. Viime vuonna syntymäpäivälahjaksi tuunasin semmoiset Taru Sormusten herrasta tennarit, ja tällä kertaa tein tällaiset Studio Ghibli-tennarit. Mä koitan muistaa, tässäkin on justiinsa nimenomaan se, että mä koitan muistaa laittaa näistä kuvia, semmoisia stillejä sitten tänne sekaan. Mutta jos en muista, niin sitten voi kurkkia niitä vaikka mun Instagramista tai jostain sellaisesta muusta paikasta. Tai muistuttaa mua niin, että muista laittaa ne vaikka seuraavaan jaksoon. Mutta tässä on nyt ensimmäisenä tällainen Totoro. Näissä jokaisella sivulla on erilainen kuva. Eli tällä ensimmäisellä sivulla on naapurini Totoro. Ja sieltä löytyy näitä kaikkia tuttuja hahmoja. Siellä on kaikkia nokipalleroita ja muita. Aika herttainen.
Sitten täällä toisella sivulla on lähettipalvelu Kiki, tai Kikin lähettipalvelu, anteeksi. Joo, aivovoimat ovat tosiaan tällä hetkellä kympissä, mutta joo, sieltä löytyy Kikin lähettipalvelu. Ja sitten tässä toisessa kengässä, niin sieltä löytyy liikkuvalinna, näitä tämmöisiä hahmoja siitä elokuvasta. Ja sitten täällä viimeisellä sivulla on tuosta henkeen kätkemä elokuvasta. Siellä on näitä nokipalleroita vähän lisää. Tämmöisiä. Mä olen siis nämä tehnyt semmoisella meiningillä, että hommasin tämmöiset valkoiset tennarit ja sitten pistin piirtäen. Nämä ei ole kangastusseja, koska kangastussa täytyisi kiinnittää lämmöllä ja tällainen muovirakenteita sisältävä kenkä ei todennäköisesti hirveästi niin kuin lämpökäsittelystä tykkäisi, niin näissä on sitten käytetty sellaisia veden kestäviä spriiliukoisia tusseja, joidenka nämä väripigmentit myös kestää UV-säteilyä paremmin. Niin, että sitten näiden kanssa ei tulisi semmoista niin kuin haalistumisongelmaa samalla tavalla. Mutta joo, sellaiset popot. Mä oon niistä oikein tyytyväinen ja saaja arvosti kovasti. Hän ilahtui saadessaan tollaisen paketin sieltä. Ja ne on olleet käytössä. Ja se, mikä mua ilahduttaa huomattavan paljon, on myös se, että ne viime vuonna paketista löytyneet Taru Sormusten herrastetennarit on myös päässeet käyttöön. Edellisen kerran, kun oltiin, tai siis edellisen kerran, kun mä näin ne semmoisessa niin kuin vähän kivemmassa liesussa jalassa, oli silloin, kun me käytiin katsomassa Tampereella toi Taru Sormusten herrasta se näytelmä, joka nyt on tuonne vuoden niin kuin vuodenvaihteen yli, että mun mielestä se jatkuu vielä ensi vuonnakin toi tuotanto siellä Tampere-talolla, niin me oltiin siellä ensi illassa. Ja oli hauskaa. Mutta se ei ollut se pointti tässä varsinaisesti, vaan että kenkiä on kyllä onneksi päästy käyttämään. Mulla on tässä sylissä näitä värttinen osia, niin mä yritän pysyä tässä paikallaan ja asetella ne tähän näin sillä tavalla, että ne ei yhtäkkiä vaan tipahda tuonne lattialle. Niin menee niin kuin huomioon tällä hetkellä vähän kahtaalle. Mutta joo, seuraavaksi tosiaan meinasin vähän vilauttaa tätä mun värttinä. Eli tämän pointti oli tosiaan siis se, että sain joulupaketista. Viime jouluna sain joulupaketista tällaisen turkkilaisen värttinän, jonka mun appeni oli veistänyt ihan itse. Hän on itse tehnyt tämän. Ja tämä kasataan siis tällä, että ne laitetaan nämä palat näin ristikkäin ja sitten tämä keskipuikko menee täältä. Ja se on siis kitkalla kiinni. Sitä ei tarvitse painaa edes mitenkään sillä kovasti, että se pysyy siinä tosi kauniisti. Ja sitten tähän tulisi yleensä sitten vielä jonkinnäköinen aloituslanka, tai sitten voi itse sillä muovata siitä kuidusta sen aloitusrihman, joka sitten tulee niinku tänne ristikkoon kiinni. Ja sitten se säie menee tätä keskipuikkoa myöten, ja se laitetaan semmoisella lenkillä, ainoastaan ihan semmoisella yksinkertaisella lenkillä tähän näin. Sitä ei tarvitse mitenkään solmia. Tässä ei tarvitse olla mitään semmoista koukkua täällä kärjessä, että tässä on tämmöinen pieni tommoinen ura, johon se lenkki nappaa kiinni. Että on siinä mielessä, jos on koskaan nyplännyt, niin tietää,
sitten niillä pienillä nypylöillä, niin siihen kiepautetaan siihen lenkki siihen lankaan, jotta se ei lähde niin kuin itsekseen purkaantumaan sitä nypylästä, niin se lenkki tulee samalla idealla tähänkin. Ja sitten se kehrätty säie kertyy tähän ristikolle, ja se pyöritetään tähän sillä tavalla, että mennään yhden yli ja sitten kahden ali, ja taas yhden yli, kahden ali, jolloin se sitten siitä tulee sitten semmoinen kaunis keskeltä vedettävä kerä, joka sitten saa tästä pois, sitten kun se kaikki, mitä siihen haluaa kehrätä, niin otetaan tämä keskipuikko tästä irti ja vedetään tämä sieltä pois, ja sitten se kerä pääsee irti siitä tosi mukavasti. Ja sitten tämän turkkilaisen värttinän kanssa mulla oli vielä sitten tällainen niin kuin kehruu puikko periaatteessa, että tämmöinen puinen rima, jossa on sitten mukana ihan vaan tämmöinen pyöreä rengas. Ja tässä ei ole mitään siis semmoista kiinnikettä, että tämä on tällainen tosi höllästi tässä. Ja se, miten se tuossa pysyy, on se, että se on siis käytännössä kitkalla kiinni, että se menee tuohon sormien väliin, ja sitten se pysyy niin kuin tässä. Ja sitä voi vähän sillä lailla katsoa, että mikä on semmoinen niin kuin sormiväli ja asento, joka toimii itselle parhaiten. Mutta pointtina on kuitenkin se, että se kehrättävä kuitu, niin sen voi asetella tähän. Ja tässä nämä urat auttaa sitä pysymään tässä vähän paremmin kiinni. Se asetellaan tähän, jolloin sinun ei tarvitse kannatella sitä esimerkiksi käsivarrella tai missään niin kuin roikottaa sitä tässä, vaan sitten se sillä tästä tällä tavalla saadaan tähän helposti kehrättäväksi. Ja näissä turkkilaisissa värttinöissä tosiaan se lanka tulee tähän ristikolle. Ja sitten niissä toisissa on tässä, tämän ristikon tilalla on semmoinen niin kuin paino. Ja sitten se säie keritään tähän keskipuulle. Mutta joo, mä oon yhden ainoan kerran käyttänyt tätä. Se oli se pohjustus. Mä oon nytten enemmän kehrännyt sillä mun perinnerukilla, joka tuntuu hirveän luontevalta laitteelta. Kun mä yhden kerran käytin tätä ja kehräsin tällä turkkilaisella värttinällä, niin mä onnistuin saamaan itseni kyllä niin kuin ihan tuhannen jumiin. Siis mä olin niin juntturassa sen jälkeen, siis niskahartia ja kaikki meni kyllä niin ihan pamahti siitä jumiin. Mä huomaan, että toi aurinko haluaa kovasti ilmoitella itsestänsä, se paistaa ja voimottaa suoraan tuolta tällä hetkellä. Niin, se todennäköisesti vähän paskoo tätä valaistusolosuhdetta, vaikka mulla onkin siis verhot tuossa edessä, että se ei edes kaikella voimalla sieltä pääse loimuttamaan, mutta koitetaan selvitä. Tällai lokakuun puolivälissä se, että sattuu paistamaan aurinko, niin se on niinku semmoinen niin sanottu positiivinen ongelma, että se ei ole niinku semmoinen, että perhana. Se on enemmänkin sellainen, jes, tosi kiva, mutta jos ei nyt kuitenkaan ihan näin intensiivisesti. Mutta joo. Minä ja auringon paiste emme ole oikein koskaan olleet ystäviä. Mutta tämä on tosiaan kuitenkin tämä mun ensimmäinen värttinällä kehrätty tuotos. Eli tästä niin kuin näkee sen, että tämä on hyvin tämmöistä taiteellista tämä lanka vielä edelleen, että hyvin tällaista eläväistä. Hyvin tällaista eläväistä ja siinä on tämmöisiä ohkaisia kohtia, niin kuin tuolla näkyy, ja sitten siihen tulee tuommoisia muhkuraisia. Ei voi siis toisin sanoen mun mielestä kyllä vielä sanoa, että osaisin erityisen hyvin vielä tuolla värttinällä kehrätä, mutta toi oli semmoinen hyvä harjoitus,
Se oli oikein hyvä harjoitus, kyllä. Ja mä samalla tässä kaivan vähän, koska mulla on täällä sitten lisää näitä mun kehruu seikkailuja, kunhan mä saan niitä täältä. Noin. Yes. Asiat, jotka on täällä vieressä lattialla, voi olla vähän vaikeita saada noukittua. Mutta joo. Odotas. Maisemareitti, kyllä. Eli se kehräys, siis kun mä tuossa just selitin sitä, kuinka toi värttinäkehräys on vielä niin kun liikkeiden puolesta semmoinen vähän vaikea, että en oikein vielä hahmota sitä, että mikä liikerata olisi oikeasti mulle siihen semmoinen niin erityisen hyvä. Ja onnistuin saamaan itseni niin jumiin siinä kyllä silloin niin ihan niin kun kunnolla, niin tuolla perinnerukilla kehrätessä mulla ei ole sitä samaa haastetta, että ton perinnerukin kanssa mä saan rentoutettua mun hartiat ja sitten pääsen siihen semmoiseen niin kuin soljuvaan liikkeeseen, jossa sillai mun kädet tekee sitä omaa hommaansa ja jalka tekee, niin polkee ihan niin kuin nätisti. Ja sitten myös se, että mä pystyn pistämään itseni siihen rukin vierelle tavalla, että mä en joudu olemaan mitenkään niin kuin mutkalla, vaan että se on tosi semmoinen niin kuin luonteva asento olla. Että mä oon löytänyt siihen semmoisen työergonomian tietyllä tavalla. Vähän niin kuin sama niin kuin neuloessa, että kun mä asetun mun lempituoliin neulomaan, niin sitten mulla on siinä semmoinen tosi mukava neuleasento, jossa sekä mun hartiat että mun kyynärpäät on tosi niin kuin rennosti. Ja oikeastaan niin kuin ainut asia, mitä tapahtuu, niin on tässä niin kuin ranteissa ja käsissä. Ja mä saan hyvin sillai niin kuin rennosti neulottua ja niin kuin mä pystyn neulomaan pitkään, eikä mulla kipeydy kädet tai väsy mitkään niin kuin hartiat tai muut. Mutta niin kuin tuon turkkilaisen värttinän kanssa ei todellakaan ole vielä niin kuin sellaista saavutettu. Mutta joo, mä oon tykännyt kyllä kovasti kehräämisestä. Se on ollut kaikkea sitä ihanaa, jonka mä niin kuin toivoin sen olevan. Jotenkin mä olin parisenkymmentä vuotta onnistunut rakentamaan sellaista niin kuin haavekokemusta siitä, että mitä ihanaa ja upeutta se oikeasti sitten varmasti onkaan. Et sitten kun mä joskus pääsen kehräämään, että että sitten se on sitä ja sitten se on tätä. Ja siis suurin piirtein niin kuin valosäde osuu taivaalta ja sitten mä sille, että niin se on ollut kaikkea sitä. Mä oon tykännyt sitä todella, todella paljon. Ja en ole millään tavalla vielä niin harrastunut tai taitava, että pystyisin olemaan minkäännäköinen niin kuin neuvopankki tai auktoriteetti sen kanssa, koska mun tietotaso on vielä hyvin, hyvin, hyvin vähäistä. Ja mä oon nyt tässä niin kuin lähinnä sillai koittanut harjoitella tätä ihan perusasiaa ja olla sillai kohtalaisen osaava tässä niin kuin ihan perushommassa, että mä nyt yritän hioa mun semmoista kolmisäikeisen langan tuottamisen taitoani, jotta mä saisin niin kuin siihen sellaista varmuutta ja sitten sen jälkeen lähteä laajentamaan. Tämä on hyvin epätyypillistä mulle, koska mä yleensä on nimenomaan juuri se, joka on sillä aikaa, että enpäs osaa vielä uida. Tuossa on tämmöinen hieno, tosi hieno uima allas, jossa on tuollainen syvä pää ja sitten tuolla on toi kahluupää. Mun varmaan kannattaisi mennä tuonne kahlaamaan ensin. Ja sitten mä oon sellainen, että mä opin uimaan tässä mennessä. Ja sitten mä mulskautan itseni sen syvään päähän. Koska
mitä olisi elämä ilman haastetta? Ja mitä olisi harrastaminen ja luovat asiat ilman sellaista, mitäköhän tämä nyt niin kuin mahtaa tarkoittaa pohdintaa? Ja mä saan huomattavan sillain niin kuin paljon mielihyvää tuollaisista haastavista asioista, mutta tämän kehräämisen kanssa mä yritän niin kuin edetä sillain vähän rauhassa, niin sitten se tuntuu mun mielestä ehkä vähän kivemmalta. Mä saan enemmän semmoisia palkitsevia onnistumisen kokemuksia tällä hetkellä siitä, että mä oikeasti harjoittelen. Mutta tosiaan, kun mä kehrään, niin mä tällä hetkellä mä käytän tällaista aika niin kuin basic villatopsia. Että tää on sellaista pirtinkehräämön niin kuin kampatopsia. Tää on kotimaista villaa. Tää on ollut tosi jees. Mä oon tästä tykännyt. Tää on ollut mun mielestä hirmu semmonen helppo kehrättävä. Ja sitten niin kuin tää on periaatteessa se, miltä se näyttää, kun se tulee sieltä. Ja sitten tätä sitten vähän sillai prosessoidaan, niin sitten siitä tulee semmoinen oikeasti kiva kehrättävä. Ja sitten mulla on tämmöisiä tosi pieniä rullia. Siis nämä perinnerukkien rullat, niin nämä on pieniä. Et jos joku kehrää semmoisella modernilla rukilla tai jollain vastaavalla, niin nehän on sellaisia niin kuin hehtaarin kokoisia, että sä saat jonkun 100 grammaa kuitua suurin piirtein mahtumaan yhdelle rullalle. Mutta nämä on tosiaan tällaisia mun kämmentä pienempiä pikkuruisia. Mutta niinku, kyllä tuossa niinku voi ehkä nähdä, että tämä mun säie on ihan kohtalaisen siistiä ja tasaista. Kyllähän se niinku alkaa ihan niinku säikeältä näyttää. Mä oon oikein tyytyväinen. Ja siis, kun noi rullat on tosi pieniä, niin sitten on myös haastetta siinä, että sitten kun tätä lähtee kertaamaan, ja mä tykkään tästä tehdä semmoista kolmisäikeistä, mun mielestä se on jotenkin kauhean miellyttävä, kun se on vähän semmoinen pyöreämpi se langan rakenne, niin siis ei sitä kerrattua lankaa tuommoiselle yhdelle rullalle ihan hirvittävää määrää mahdu. Siis se on ihan oikeasti sellaista, että tuntuu, että niinku se täyttyy ihan koko ajan, niin sitten se täytyy sitten sieltä ottaa pois ja laittaa se viipsin puulle ja sitten kerrata se seuraava setti kasaan ja sitten sekin laittaa sieltä viipsin puulle. Mutta joo, mutta siis näistä kaikista kehruupohdinnoista päästään tosiaan tähän neuleprokkikseen, joka mulla on niinku sen tiimoilta kesken. Eli tämä mun kehruuprogressiopaita, johon mä neulon nämä mun kehräysoppimatkan langat. Ja tämä varmaan näyttää erilaiselta. Siis mä soisin, että tämä näyttää erilaiselta kuin tämä näytti viimeksi, kun mä näytin tätä, koska mä oon tässä välissä purkanut tämän ihan kokonaan ja neulonut alusta asti uudestaan. Edellisessä iteraatiossaan tämä oli raglanneule ja nyt tämä on sitten kaarokeneule. Tämä on tosiaan tämä etuosa, etureuna tässä näin edestä näkee. Niin tästä on tosiaan tulossa kaarokeneule. Täällä näkee vähän tätä selkäpintaa. Ja tämä on tosiaan aikamoisen muhkuraista. Et tässä pääsee vähän näkemään sitä, että tällaisia aika huikeita taidelankoja mulla oli siinä alussa. Täältä näkee tällaisia vähän erilaisia tekstuureja hyvin vahvasti. Se oli vähän niin kuin sillai mielenkiintoista, että se ei ollut mitenkään kauhean suoraviivainen se mun oppimatkani ton rukin kanssa, mutta sitten kun se rupesi sujumaan, niin sit se oikeasti, se oli niin kuin pyörällä opettelemista. Pyörällä ajamisen opettelua, että sitten niin kuin takkua, kunnes yhtäkkiä sillai kädet ja jalat alkaa tehdä yhteistyötä.
Että jotain naksahtaa päässä ja sitten se rupeaa sujumaan. Ja tosiaan täällä niin kuin näkyy just näitä puikkoja. Tossakin näkyy mun mielestä vähän tuommoisia pieniä puikkoja, jotka muodostuvat, kun säie menee yli kierteelle ja sitä ei huomaa ajoissa, mitä siinä alkuvaiheessa, opettelumatkani alkuvaiheessa, niin se tuntui semmoiselta, että jos semmoinen niin kuin puikko siihen lankaan muodostui, niin tuli semmoinen tunne, että mä olen ihan voimaton tekemään sen eteen mitään, että eihän mä voi vaan niin kuin sillai avata sitä ja sitten niin kuin antaa sen asettua sillai uudestaan siihen osannut vielä siinä vaiheessa kerrata tavalla, että niitä puikkoja ei niin kuin alkaisi edes muodostua. Mutta tämä on edennyt, koska tämän koko idea on tosiaan se, että tässä pääntiellä on kaikki nämä mun ihan ensimmäiset tuotokset. Ja sitten kun tämä paita kasvaa, niin tämä lankakin alkaa oieta. Se alkaa olla vähän tasaisempaa, koska mitä pidemmälle tämä paita etenee, niin sitä paremmin mä osaan kehrätä. Ja se on niin kuin tässä se pointti, että tässä on vielä tällaista vähän teksturoitua. Mä oon nyt päässyt tässä tosiaan tänne hihojen erottelun ohitse. Ja sitten tämä seuraava osuus tässä näin, niin tämähän on jo aika tasasta verrattuna. Että täältä kerän keskeltä tulee vielä vähän semmoista pikkasen niin kuin epätasaisempaa, vähän muhkuraisempaa. Sitten tässä kerän ulkopinnassa alkaa olla jo kohtalaisen niin kuin tasaista. Ja sitten täällä on tämä mun niin kuin kaikkein uusin tuotos, joka on sitten niin kuin ihan oikeasti jo aika tasalaatusta. Että tämä lanka alkaa niin kuin olla sillai, niin kuin, miten sen sanoisi, tämä lanka alkaa niin kuin oikeasti olla jo tasasta. Ja tässä on niin kuin tämmöistä joustoa, en mä tiedä kuinka hyvin se tässä näkyy, kun mä tässä pikkasen tällai venyttelen. Mutta tässä on tosiaan kimmosuutta jo. Tämä on tämmöinen nätti, tämä ei ole liian tiukka. Et kyllä mä koen oppineeni niin kuin tämmöistä peruslankaa tekemään niin kuin aika hyvin jo. Mun mielestä mä oon hurjan ylpeä itsestäni. Ja tosiaan, mikäli innostaa itseä tällainen vastaavanlainen oman kehruumatkan taltiointi johonkin projektiin, niin sitä mä suosittelen tosi lämpimästi. Tästä tulee mun mielestä hirmu kiva, koska toki niin kuin paita on aika suuri tämmöinen dokumentaation väline, mutta kun mä tässä näitä paitalankoja kehrään, niin niitä tarvitaan kuitenkin sen verran paljon, että paidallisen lankoja kehrättyä, niin uskoisin osaavani kehrätä tämmöistä niin kuin peruslankaa jo ihan hyvin. Et siinä mielessä tämä ainakin niin kuin tarjoaa semmoista harjoittelumahdollisuutta aika paljon. Niin mikäli koskaan päädyt tekemään jotain vastaavaa, niin musta olisi kyllä tosi kiva päästä näkemään. Tai jos olet itse tehnyt jotain vastaavaa, niin kerro mulle, koska olisi kiva kuulla sillä vertaiskokemuksia siitä. Mutta joo, tämä on ihan tosiaan tämmöinen karkenneule siinä mielessä, että se etenee tällai saumattomasti ylhäältä alaspäin. Ja tässä mä oon tehnyt tänne tosiaan tämän niska ja hartia muotoilut sillä tavalla, että täällä on nostettu tätä niskaa ja sitten pidetty huolta siitä, että tämä pääntie myös tulee tänne tarpeeksi alas tuossa edessä. Ja sitten tämä kaaroke tosiaan tässä näkeekin justiinsa sen, että tämä kaaroke ei ole semmoinen niin kuin täysympyrä, vaan että tämä seuraa tätä hartioiden muotoa. Mä en voi sietää siis niin kuin itselläni, en voi sietää sellaisia niin kuin täyskellokaarokkeita, joihin kanssa niin kuin tulee tänne
tänne ihan holtittomasti liikaa sitä matskua. Et kuitenkin kun ihmisen hartia tämmöinen muoto meillä täällä on, että ei tämä ole sillain niinku puoliympyrä, niin silloin paidankaan ei kuulu olla puoliympyrä. Yhden sellaisen kirjan ole paidan kanssa tappelin tuossa joitakin vuosia sitten, nimeltä mainitsematon sellainen neule, jossa se karke tosiaan tuotti sellaisen täysympyrän, ja voi saatana sen kanssa oikeasti. Mä otin sit kolmanneksen sit lopulta pois, kun mä tein sit sen niinku mun omaa versio. Hyvä, kun mä niinku edelleen katkera. Varmaan kohta 4 vuotta siitä, kun mä oikeasti neuloin sen paidan ja edelleen vähän katkera. Sano ei täyskello karokeille. No niin, jes. Niin tosiaan, tässä paidassa mä oon yrittänyt kiinnittää huomiota siihen, että tämä paidan karoke olisi oikeasti vähän enemmän keholle hyvä muotoinen. Mulla on paitsi tosiaan niin kuin nostettu täällä tätä niskaa, niin sitten tässä karkeessa on selkäpuolella myös vähän enemmän korkeutta, niin kuin, koska monesti me tarvitaan tänne selkäpuolelle ihan ministi enemmän tilaa niin kuin verrattuna tähän etuosaan. Ja sitten ehkä niin kuin se tärkein muokkaus nyt toistaiseksi. Siis mä oon nyt päässyt tässä paidassa semmoiseen pisteeseen, jossa mä oon alkanut nytten laittaa ihan hieman lisää leveyttä tähän niin kuin etupuolelle. Ja nyt mä oon päässyt tähän niin kuin tekemään niitä lyhennettyjä kerroksia näitä rintamuotoiluja varten, että mä saan tähän keskelle paitaa niin kuin pikkasen lisää tilaa. Tähän tulee vähän lisää pituutta, jotta sitten toi paidan helma ei lähde nousemaan niin kuin tällä tavalla tuosta edestä. Tavallaan keho, jolla on rinnat, niin tarttee tähän monesti pikkasen sillain, niin kuin enemmän pituutta tähän eteen. Ja sitten vähän riippuen myös sillain, niin kuin, rintojen koosta, niin saattaa olla hyvä olla myös vähän lisää leveyttä. Ja se on vähän semmoinen, että minkä verran sitä tarvitaan, niin se on hirveän yksilöllistä. Mutta sen pointti on kuitenkin se, että sitten kun siihen on tehty tosiaan vähän sillain niitä lyhennettyjä kerroksia tähän näin, joka vastaa siis semmoisia, että sulla olisi niin kuin ommellussa vaatteessa muotolaskukset tässä näin, että niin kuin tästä kyljistä otetaan sitä ylimääräistä pituutta pois, jotta saadaan sillain niin kuin rinnoille enemmän kangasta tähän näin. Ja sitten tosiaan toi etuhelma, niin se ei nouse sillain niin kuin tämmöiselle kaarelle tuosta noin. Ja se vaan se niin kuin oikeasti niin kuin laskeutuminen vaakatasoon. Ja se lisätila täällä takana ja se lisäpituus tässä edessä myös auttaa sitä paitaa pysymään paremmin niin kuin oikealla kohdallansa. Et se ei lähde tosiaan niin kuin nousemaan tällä tavalla. Et se ei lähde kurkuttamaan sitten, kun se siellä on tarpeeksi kaavoitettu niin tilaa sillain, niin kuin kehon eri muodoille niin kuin oikeisiin kohtiin. Tämä on sellainen asia, josta en tiedä tarpeeksi. Tämä on nimenomaan juuri sellainen siis kaavoittaminen ja tämmöiset muotoiluasiat. Niin mä oon hyvin tietoinen siitä, että mä en tiedä tästä aiheesta tarpeeksi. Mutta mä tiedän enemmän kuin aiemmin. Ja tämä on jatkuva semmoinen oppiprosessi mulle ainakin itselleni. Joo, tietyllä tavalla mua harmittaa, että mä en voi sillain niin kuin retroaktiivisesti mennä muuttamaan aiemmin neulomiani paitoja vaikka paremmin istuviksi, ellei mä sitten oikeasti vaikka purkaisi niitä, mikä ei kaikkien näiden paitojen kohdalla todellakaan onnistuisi. Pääsette näkemään kyllä sen huopuneisuuden määrän näissä osassa, mutta
Mutta nämä mun uudemmat neuleet, niin mä pystyn näissä käyttämään sitä kertynyttä niin kuin ymmärrystä kehon niin kuin muodoista paremmin ja saamaan aikaan paremmin istuvia vaatteita. Et kyllä näissäkin paidoissa, joita mä oon aikaisemmin tehnyt, niin niissäkin on havaittavissa semmoinen lineaarinen kehitys niin kuin parempaa istuvuutta kohden sitä mukaan, kun mä oon ymmärtänyt enemmän siitä, että mikä saa tai mikä niin kuin auttaa ja mikä ei toimi kauhean hyvin. Mutta joo, niin siis tosiaan tässä paidassa, että tosiaan se, että paitsi että mä oon nostanut niskaa ja pidentänyt tähän vähän lisää pituutta tähän niin kuin kaarokkeeseen tänne taakse, niin mä oon myös tosiaan näiden hihojen erottelun jälkeen neulonut tähän kohtaan lisää tilaa, että tässä on noin 3 senttiä molemmilla puolilla. Molemmilla puolilla on noin 3 senttiä edessä ihan ministi vähemmän, kun takana on pikkasen enemmän. Ja sekin on taas tavallaan se, että kädentiessä takana on yleensä pikkasen enemmän tilaa kuin edessä. Tämä on sitä samaa sellaista, niin kuin, samoja perusteita kuin ompelun puolella, niin voi hyödyntää tosiaan neuleissa sitä samaa niin kuin vartalon mittasuhteiden dataa. Niin tässä on pikkasen korkeutta ja sen jälkeen tämä sitten menee tämmöisenä niin kuin koukkuna, että ei semmoisena suorana, että tämä ei mene tällä suoraan, vaan se menee tuollain niin kaarella, niin sitten tänne käden alle. Ja sitten tuossa on tosiaan noin kylkisilmukat, että se menee tuonne. Ja se, minkä takia mä oon tähän laittanut tosiaan niin kuin enemmän tällaista tilaa, ja mä oon laittanut tähän tosiaan tuommoista niin kuin pystysuoraa tilaa noiden hihojen erottelun jälkeen, on, että ihmisen käsi ei ole niin kuin tässä kohdassa, missä tämä niin kuin käsivarsi alkaa, niin ihmisen käsi on kuitenkin tällainen niin kuin aika pyöreä käsivarsi. Niin se on kummalla tavalla sellainen kolmiulotteinen. Se ei ole tällainen niin kuin litteä. Se ei ole niin kuin tämmöinen, vaan se on niin kuin aika tämmöinen pyöreä. Ja jos mä näiden hihojen erottelun jälkeen vaan tekisin, niin kuin monesti niin kuin ohjeissa on, että sä otat hihasilmukat vaikka langalle, ja sen jälkeen, kun sulla on täällä nämä kyljen silmukat, niin siihen ei tule minkään näköisiä tällaisia pystysuoria osioita, vaan sä saman tien tällä tavalla sitten luot siihen kylkeen nuo silmukat, ja sitten se hihaaukko näyttää suurin piirtein niin kuin tältä. Et siinä on semmoinen niin kuin terävä kulma. Ja se on nimenomaan tämä muoto. Se on niin kuin tämä muoto siinä niin kuin, kädentiessä. Ja se saa aikaan sen, että tämä kohta, tämä liitoskohta, missä se on ne niin kuin hihan erotellut silmukat ja sitten se niin kuin kainalon alle tuleva silmukka, niin tämä kohta tässä näin. Niin siihen kohdistuu aivan niin kuin jäätävää niin kuin vetoa ja vääntöä. Ja se menee monesti siitä kohtaa vähän rikki. Ja se paita myös vähän venyy ja siitä syntyy ongelmia. Ja mä pystyn demoamaan sen näiden paitojen, niin kuin näiden mun vanhojen käyttöneuleiden kanssa. Mä voin näyttää, mitä se tekee paidalle, kun siihen tähän kohtaan ei ole laitettu lisää tilaa. Tämä on nyt, kuulkaa, paatosta. Tässä on tämmöistä niin kuin tunteen paloa. Koska siis mua harmittaa, että mulla on mennyt näin kauan tajuta tämä. Ja siis mua niin kuin oikeasti sylettää, että näin monta vuotta meni ennen kuin mä tajusin, että miten tämä kädentie kaarokeneuleissa kannattaisi tehdä paremmin niin, että toi paita ei lähe niin kuin paskomaan. Ja tämä pystysuora tila oikeasti auttaa. Siis mä sanoisin myös jopa oikeasti sen, että
jos tähän tekisi pikkasen jotain tällaista niin kuin samantyyppistä vähän tämmöistä kaaretta, että nämä karokeen hihasilmukatkin tehtäisiin vähän sillai tämmöisesti, että otettaisiin näitä, poimittaisiin näitä silmukoita tällai vähän kaartuen, että ensin vaikka otettaisiin täältä osa ja sitten neulottaisiin vaikka lyhennettyjä kerroksia niin, että siihen saataisiin tämmöistä kaarta. Ja sitten tehtäisiin vähän niitä suoria, että siihen saataisiin tämmöinen kaartuva siitä hihan erottelusta, niin se olisi ehkä kaikkein paras. Mutta, kuitenkin pointtina siis se, että tämä todennäköisesti toimii paremmin. Ja mä näiden kanssa, kun mä tätä tein, niin mä en katkaisu lankaa missään vaiheessa. Nämä on itse asiassa tehty sillai, lyhennetyllä kerroksilla nämä lisäpituudet tässä. Ja siis mulla se suurin syy, minkä takia mä en halunnut katkaista lankaa ja tehdä sillai, näitä tasoneuleena niin kuin etukappaleeseen ja takakappaleeseen erikseen, oli, koska tämä mun lanka on tätä mun itseni kehräämää ja mä halusin yrittää niin kuin pitää sen säikeen mahdollisimman niin kuin ehjänä ihan vaan sen takia, että kun se on jo niin monesta pätkästä koostuvaa, niin yritän välttää sen leikkelyä, jos vaan mahdollista. Niin se, mitä mä tein, kun mä en halunnut katkaista lankaa ja neulotasona, oli, että mä loin tästä hihojen erottelusta, niin kuin tästä hihojen erottelun jälkeen, niin mä loin kaikki nämä silmukat tähän väliin, niin kuin tänne kädentien alle. Ja sitten mä tein lyhennettyjä kerroksia niin kuin, täällä edessä. Sillä tavalla, että mä tosiaan niin kuin ensin loin ne kaikki tälle puolelle, menin tuolta takaa, loin ne kaikki tälle puolelle ja päädyin tänne. Ja sitten semmoiset niin kuin isot silmukkalenkit täällä niin kuin kainaloissa periaatteessa. Tein tässä lyhennettyjä kerroksia ja sitten nappasin tästä niin kuin reunasta nämä niin kuin sillai sinne mukaan ja niin kuin sitoutin nämä reunasilmukat, nämä lenkit täältä niin kuin jonkun matkaa suoraan. Ja sen jälkeen lisäsin tänne silmukoita, niin kuin, että ne lähtee tällain kaartumaan, kunnes mä pääsin siihen kaarteen niin kuin alapintaan, minkä jälkeen mä neuloin täältä tuonne takakappaleeseen ja sinne kaaren yläpintaan, ja menin sieltä sitten samalla tavalla alas, kunnes mä pääsin täällä siihen oikeaan kohtaan. Ja sen jälkeen mä oon pystynyt neulomaan niin kuin sillai suoraan alaspäin. Sillä tavalla mä pystyin tekemään sen lyhennetyillä kerroksilla, eikä tarvinnut katkoa lankaa toiseen kappaleeseen. Se tasona neulominen toimisi myös tosi hyvin. Siinä en näe minkäännäköistä moitittavaa siinä niin kuin tasona neulomisena, että sitten siihen tulisi vaan sillai, niin kuin toiselle puolelle semmoinen, missä liitetään lanka ja sitten katkaistaan lanka. Ja jos sen haluaa tehdä sillai, niin mäkin varmaan todennäköisesti jossain paidassa tuun sen ratkaisemaan nimenomaan sillä tasoneuletaktiikalla. Mutta mikäli haluaa tosiaan niin kuin lähteä testaamaan itse sitä, että karkeneuleessa neuloisi tänne tosiaan sitä väljyyttä vähän sen, ennen kuin alkaa sitten sen niin kuin vartalosilmukat, niin sen pystyy tekemään lyhennetyillä. Ei tarvitse katkaista lankaa. Mä tiedän, että kai osalle ihmisistä se langan katkominen ja päättely niin ei tunnu kauhean mielekkäältä. Et ainut on siis se, että se semmoinen, miten mä nyt sen sanoisin, siis se menetelmä, että menee lyhennetyillä kerroksilla, niin se vaatii kyllä siis myös sen, että se lanka on aika yksiväristä. Koska sitten jos siinä on joku liuku, niin sen kyllä näkee sen eron sit siinä vaiheessa, kun siihen ne lyhennetyt kerrokset tekee, että sitten se on niinku erinäköinen. Ja se ei välttämättä liuku silloin samalla tavalla saumattomasti. Että se kannattaa ottaa huomioon, että mitenkä sitten sen sitten toteuttaa, jos on joku muu kuin yksivärinen lanka. Mutta toi toimisi myös niin kirjoneuleissa ihan varmasti, tosi mukavasti. Ja kaikkea sen tyyppistä. Joo, semmosia. Siis
Toivottavasti tämä nyt auttaa siihen ongelmaan, koska tai siis niin kuin loogisesti ajateltuna sen pitäisi auttaa siihen ongelmaan, joka syntyy siitä, että kaksi eri muotoista kappaletta koittaa tulla toimeen keskenänsä ja toinen väkisinkin häviää. Ja joo, pitkällinen räntti ja se todennäköisesti siitä sitten vielä laajenee, kun mä rupean käymään noita paitoja lävitse. Mutta on mulla muutakin. Mulla on täällä toisenlaista neulottavaa ollut. Mä oon tätä, nyt kun rupesin sanomaan, että oonhan mä tätä näyttänyt, niin täytyykin itse asiassa todeta, että en tiedä, olenko näyttänyt, koska edellisestä kuvauskerrasta on hetken aikaa kulunut, jotenka en ihan oikeasti vaan muista, että kerkesinkö mä näyttää ja näytinkö mä tätä, kun mä yritin tuossa kesällä kuvata, ja sitten mä en missään vaiheessa saanut siirrettyä niitä kuvattuja pätkiä oikeasti nettiin. Niin se voi olla, että mä oon vaan näyttänyt tätä siinä jaksossa, jota mä en koskaan sit niinku jaksanut tai ennättänyt tai muistanut julkaista. Mutta mulla on tässä tämmöinen himmeli. Tässä himmelissä on kolmet puikot kiinni, minkä takia se tällä vähän kilkattelee ja näyttää hassulta. Mutta tässä on tämmöinen yksisäikeisestä pitsivahvuisesta silkkilangasta neulottu toppi, tämmöinen pitsitoppi, jota mä oon aloittanut tuossa joskus, milloinkahan mä nyt aloitinkaan. Sitäkään en kyllä nyt muista mielen päältä, mutta siitä on jo aika pitkä aika. Ja tässä seuraan ton, mulla on siis toi Sari Nordlundin poetriaohje ja sen poetrian pitsikaavion pohjalta mä oon tehnyt myös semmoisen puuvillaisen topin. Ja oho, sieltähän tuleekin sitä aurinkoa. No, pysytään täällä vähän kauempana. Niin mulla on tässä tosiaan käytetty sitä samaa poetrian pitsikaaviota tässä mun omassa versiossani. Sarilta tuli nyt kesällä tämmöisiä tuoteperheen kesätoppeja kyllä, että hän julkaisi näitä semmoisia kesätoppiohjeita kyllä tuossa kesäkaudella. Mutta mä olin ennättänyt aloittaa tämän omani ennen kuin tiesin mitään tällaisista. Ja sitten ihan siis surutta versioin tällaista omaa tulkintaani siis tästä. Hyödynnän siitä poetriasta oikeasti ainoastaan tätä kaaviota. Että tämä ei millään tavalla ei pohjaa siihen poettiin tai poetriaan tai mihinkään niin kuin hänen toppeihinsa. Että tässä on vaan niin kuin tämä sama kaavio, joka on mun mielestä kyllä ihan uskomattoman kaunis. Että kyllä sitä mielelläni tässä hyödynnän. Joo, eli tässä on tosiaan tämmöinen V-pääntie toppi. Mä oon tähän pääntien reunukseen neulonut jälkikäteen tällaisen resorityyppisen kaitaleen. Ja täältä on tulossa sitten tämmöiset kädentiet. Ja niihin on seuraavaksi tarkoitus tehdä nämä tämmöiset reunukset myös. Ja kun mä yhdistän ne täältä, tosiaan nämä resorit sitten tänne näin, niin sitten tähän tulee sitten vielä sit semmoinen niinku sauma. Ja siihen sauman kohdalle mä haluan laittaa vielä semmoisen ohuen aikordin kulkemaan niinku sit sen kaitaleen sen olkaimen keskellä. Selkäpuolelta se näyttää tällaiselta. Mä oon tässä käyttänyt lyhennettyjä kerroksia käyttänyt tässä näin tässä kaitaleessa, jotta mä saan sen kulkemaan kauniisti ton kappaleen mukaan. Että siihen ei jää semmoista lörpätystä sitten myöskään. Joo, tämä on vielä tällainen hyvin lyhyt. Se on nyt tosiaan päässyt vasta tänne niin kädenteitten kohdalle. Ja
mä oon neulonut tätä tasona ihan vaan sen takia, että kun tää on yksisäikeistä lankaa, niin tasona neuloessa se ei sit lähde kiertämään, koska se vääntö tasapainottuu. Koska yksisäikeisessä langassa niistä vääntöä on vaan yhteen suuntaan siinä langassa itsessänsä. Ja se aiheuttaa nimenomaan sitten semmoista kiertämistä. Et mikäli koskaan on neulonut yksisäikeisestä merinosta semmoisen suljettuna neuleena paidan, niin se helma todennäköisesti se vartalo-osassa, niin se lähtee tällainen, niin kun, riippuen siitä, että mihinkä suuntaan se langassa se kierre on, niin se helma sitten haluaa, ne sivusaumat periaatteessa haluaa lähteä vähän tällainen niin kiertämään. Ja tällä tason neulomisella yritän sitten sitä huomattavasti hillitä, että sitten se niin kun, pysyisi, ne sivusaumat pysyisi niin kun, suorassa ja se kappale itsessään niin pysyisi niin kun, suorasta. Ja olen aika varma siitä, että se onnistuu kyllä ihan mainiosti. Ja sitten mulla on täällä sukkaprojekti. Mä vähän sitä tässä näytän. Löysin niin kuin pienen nöttösen tällaista Regian villatonta sukkalankaa. Tämä on sitä samaa, mistä neuloin semmoiset vesimelonisukat joskus aikaisemmin. Olisikohan se ollut ehkä viime vuoden puolella. Niin tässä mulla on tulossa tämmöiset tennarisukat periaatteessa, koko 3738. Mulla on semmoinen ystävä, joka on paitsi allerginen villalle, niin sit hän, ja siis hän on myös vegaani, niin hänelle tämmöiset villaa sisältävät sukat ei toimi ollenkaan. Mutta hän tykkäisi kovasti itse neulotuistakin sukista, niin sitten olen sitten hänelle neulonut tällaisia sukkia. Ne vesimelonin sukat oli pidetyt, niin nytten hyödynnän tätä tilaisuutta ja neulon hänelle sitten sillä lailla tämmöiset toisetkin. Ja sitten tämä toinen sukka on nyt niin kuin tässä tämmöisessä vaiheessa tällä hetkellä. Koska tätä lankaa on tosiaan niin, kuin niin vähän, että mä saan kaksi tämän kokoista sukkaa ja sitten sitä ei ole jäljellä enää, että se riittää täsmälleen kahteen tällaiseen sukkaan, niin mä halusin vielä vähän sillä sekoittaa pakkaa, ja mä spiraaliraidotan tämän langan, eli mulla on tässä tämä kerä, niin molemmista suunnista mä spiraaliraidotan sitä näihin sukkiin, jotta se niin kuin väriraportti menisi niin kuin hyvin selvästi sekaisin. Et tähän sukkaan tuli tämän näköistä, ja tähän toiseen sukkaan on tuossa pikkasen erilaista sen seurauksena. Se ei haittaa. Se on oikein kiva mun mielestä. Nyt mulla, olisikohan mulla ehkä joku semmoinen niin kuin, alle 10 kerrosta, niin mä pääsen tekemään kiilalevennyksiä. Ja sitten sen jälkeen siihen tulee tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin lyhennetyillä kerroksilla kantapää. Ja sitten tuommoinen pienen resori tuonne niukkaan. Mutta joo, niistä tulee kivat ja hauskat. Olen ollut tyytyväinen. Ton villattoman sukkalangan kanssa mä huomaan, se on tosi pehmeätä. Se on semmoinen puuvilla, polyamidi, elastaani, blendi. Niin sen kanssa riittävän tiukka tiheys on tosi isossa osassa, että se niin kun, paitsi on mukavaa neulottavaa, niin myös kestää. Että mä sanoisin, että sitä ei kannata lähteä sillain niin kuin tekemään löysäksi. Tuossa on paljon joustoa, että toi on semmoinen tosi joustava lanka, jotenka siihen on onneksi tosi helppo saada napakkatiheys sen ansiosta, että se joustaa niin paljon. Että siihen voi ihan hyvin ottaa semmoiset pienet puikot ja se toimii tosi kivasti. Mutta joo, sitten mä vielä nopsasti näytän tätä mun viimeistä esittelyssä olevaa, työn alla olevaa neuletta, ennen kuin mennään tuohon paita-analyysiin. Ja toi paita-analyysikin tulee olemaan semmoinen niin kuin lonkalta heitetty. Tai se oli lonkalta heitetty eilen,
kun mä sitä yritin ensimmäistä kertaa käydä läpi. Ja tämä paska ei kuvannutkaan enää sitä kohtaa. Niin tota, mä oon osan niistä mun pointeista kertonut jo kertaalleen varmasti, mutta en mä nyt sitä mitenkään sanantarkasti tietenkään muista. Niin mennään sitten, katsotaan mitä mä tällä kertaa siihen sitten selitän. Mutta tämä on itse asiassa yksi niistä paidoista, joista mä eilen vielä selitin noissa ongelmakohdissa. Ja siitä niin kun pohdinnasta sisuuntuneena, niin mä oon alkanut tehdä asialle jo jotain. Eli tämä on tosiaan tämä mun seleste, jonka mä oon neulonut jo aikaisemmin. Tämä on tämmöinen väriliukupaita, tämä on tämmöinen jämälankaversio tästä Sari Nordlundin selestestä, jossa on tämmöinen kaunis pitsinyppy tota, karke. Tämä on se mun siis surullisen kuuluisa siitä, että mähän neuloin tämän varmaan 4 kertaa uudestaan, koska mulla oli massiivisia haasteita ton neuletiheyden saavuttamisen kanssa. Ja se oli ihan oikeasti vaan kyse siitä, että en vaan millään oikeasti uskonut, kuinka paljon löysempää mä neulon silloin, kun mä teen tällaista pitsiä. Ja mä päädyin ottamaan 2 milliä pienemmät puikot kuin mitä sun ohjeessa oli se suosituskoko, jotta mä sain tämän tota, tiheyden matchaamaan. Ja mä siinä ohjeessa olin jo pienentänyt, siis niin kun, olin siis tehnyt jo vähän pienemmän pääntien. Olin lisännyt tänne, niin kun, olen lisännyt tänne taakse lyhennettyjä kerroksia ja kaikkea ton tyyppistä. Mä oon tykännyt tästä paidasta ihan hirvittävän paljon. Tää on yksi mun käytetyimmistä neuleista. Ja tää pääntie oli siis venynyt ihan ruokottoman suureksi. Et se oli niinku tämmönen tosi väliä. Mä olin yrittänyt sitä venymistä hillitä ompelemalla sinne sisäpuolelle siis semmosen puuvillaisen joustamattoman nauhan. Ja siis tota, kaikkea olin tehnyt. Ja nyt tota, se, mitä mä päädyin eilen tekemään, oli, että mä purin tästä, niin kuin tästä kohdasta, tuon pitsineuleen yläreunasta, niin purin sen pääntieresorin kokonaan siitä pois, poimin siitä silmukat ja lähdin toiseen niin kuin väärään suuntaan periaatteessa neulomaan. Mä neuloin siihen tällaista sileää neulosta. Mä oon siis käyttänyt tämän saman langan nyt tässä uudestaan, niin sen takia se on tullut vähän kiharaa. Niin tota, mä neuloin tosiaan lisää korkeutta tänne niskaan, koska tota, huolimatta siitä, että mä olin jo nostanut sitä niskaa korkeammaksi tuossa tota, neulomalla tänne lisää pituutta tänne kaarokkeeseen, niin mä tarvitsin tänne ihan niin kuin niskaan kanssa vähän lisää korkeutta, ettei niskaa sitten ala palelemaan. Ja tota, niin täällä on sitten pikkasen niin kuin lisää lyhennettyjä kerroksia täällä takana, jotta se olisi hieman niin kuin mulle paremmin sopiva. Pikkasen lisää korkeutta siellä. Ja sitten sen jälkeen, niin kuin tässä ehkä vähän näkyykin, niin mä oon tehnyt tässä tämmöisiä, mä oon sitten kaventanut täältä pois. Mitenköhän mä nyt sanoisin, varmaan ehkä 40 silmukkaa yhteensä tästä, siis kaventanut ihan vaan pois vaiheittain. Että mä sain tämän oikeasti tästä niin kuin supistumaan tämän pääntien niin kuin vielä tota, pienemmäksi. Ja nyt mä oon sitten neulomassa tähän tätä tota, yksi nuriresoria. Ja mä oon tekemässä tästä myös semmoisen käännetyn resorin, niin kuin siinä ohjeessakin on. Et nyt tämä on sitten käytännössä, tämä resori on nyt vaan niin kuin suoraa putkea. Et sille en ole tehnyt mitään sen enempää. Mulla on tätä samaa lankaa vielä lisää, että siinä mielessä ei ole hätää. Et mä tosin luulen, koska mulla on tässä vielä, otaisinko mä saan tämän nöttösen täältä, mulla on vielä niinku tämmönen määrä, mitäköhän mä sanoisin, ehkä niinku 2 tai 3 kerrokseen on tässä nöttösessä vielä niinku lankaa jäljellä, niin mä neulon varmaan vielä 2 kerrosta. Tähän lisää, ja sen jälkeen mä taitan ja katson, että miltä se näyttää, ja käytänkö mä sitten sen viimeisen langan siihen, että mä niinku sitten ompelen sen kiinni paikoille. Vai tarvitseeko siihen neuloa vielä ihan pikkasen lisää pituutta. Mutta tämän paidan niin kun pohdinnoista
niin mä vähän paremmin jatkan sitten tuossa niin kuin osana tätä niin kuin yleistä keskustelua, mutta mä halusin vaan kuitenkin näyttää siis tätä, että tämä on ollut mulla käytössä aika paljon tämä neule, ja nyt mä tällain jälkikäteen olen käyttökokemusten pohjalta todennut, että tämä pääntie oikeasti tarvitsee olla pienempi, ja nytten sitten pienennän sitä. Ja se on täysin ok. Se on mun mielestä järkevää, koska sitten se mun, mä käytän sitä sitten paljon mieluummin enemmän kuin mitä mä nyt olen käyttänyt, jos mä pystyn niin kuin entistä enemmän saamaan sen käytöstä iloa, kun se ei niin kuin tunnu semmoiselta vääränlaiselta yllä. Mut joo, jees. Ja tossa oli tosiaan mun kaikki työn alla olevat neuleet, joita mä nyt tällä hetkellä näytän tässä. Ne ei ole kaikki mun työn alla olevat neuleet. Mutta noi, joita nyt tuntui tällä hetkellä semmoiselta mukavalta näyttää. Niin, joo. Seuraavaksi tosiaan noitten neulottujen paitojen käyttökokemuspohdintoja ja sellaisia, että mitä mä tekisin eri tavalla, jos mä neuloisin ne nyt uudestaan. Heipä heipä. Joku nimeltä mainitsematon ihminen puhui noista paita-asioista ja kaikista näistä muistakin asioista yhteensä yli 2 tuntia. Niin mä pilkon sen paitapohdiskelun ihan omaksi osiokseen ja sinne sen perään menee myös noin mun kuulumiset ja kaikki ton tyyppiset, koska siis oikeasti Juman kautta, kuinka paljon juttua voi yhdestä ihmisestä lähteä. Okei, no mutta koittakaa jaksaa.